Toinen päivä koulussa tuli kun ensimmäinen päivä oli ja meni. Joten joo, tässä on pieni tarina siitä. Toisena päivänä olin surullinen koulussa, enkä ollut ensimmäisen jälkeen koukussa. Löin tahallani nitojalla kieleni löytää ja odotin, että ne mut sieltä löytää. Kunnes meni puhelu mun vanhemmille ja siitä sen lisäksi vielä koulukuraattorille. Tuli pahan pienestä jutusta iso asia ja kaikki vaan itselle tehdyn pilan takia. Luokkalaiset, opettaja sekä rehtori pelästytään takia opettaja sakset ja muut pois keräs nyt. Mut ei se kauaa mua estänyt, sillä välitunti ei varttia kauempaa kestänyt. Opettaja ennen tuntia mun pulpettia syynää. Luokassa taas sitten aloin teroittaa kynää ja yritin sitä tunkea nenää mahdollisimman syvää. Opettaja kuiskasi rehtorille, tää ei tiedä hyvää. Oli ruokatunnille ääni ja mulla oli taas aivan uusi plääni. Oli ruokatunnille ääni ja mulla oli taas aivan uusi plääni. Seisoin kiltisti ruokajonossa tai ainakin esitin, kunnes kivikovilla lihapullilla luokkalaisen kivitin lattialle pudonneet perunamuusit söi ja tarjottimella edessä olevaa takaraivoa löi. Anteeksi, yritin osua paikkaa hieman arempaan, ei oo aavistanut, mutta tiedossa oli pahempaa. Istuin pöydässä aterimet kädessä kirjaimellisesti, opettaja ei kyennyt, vaikka yritti hoitaa tilanteen maltillisesti. Opettaja raakas mut sitten luokkakäyttävää ja sanoi, että mulla on sulle jotain näytettävää. No me mentiin sitten sen kanssa sinne rehtorin kansliaan, ne pisti mut miettimään tekoja läpinäkyvästi. Sainut pikemmin tavallisen nurkkaan ja hetken päästä koulukuraattori oven välistä kurkkaa. Ja kaikki näyttäisi olevan hyvin, kunnes oven löi kiinni, tää oli viimeinen pisara niille. Tää riitti. Oli ääni viimeiselle tunnille. Ensimmäinen minuutti meni ja se tuntui tunnille. Oli ääni viimeiselle tunnille. Ensimmäinen minuutti meni ja se tuntui tunnille. Toisen päivän viimeinen tunti alkoi. Ensimmäisen vartin tää jätkä kyniä poikki halkoi. Opettaja oli tuima ilme naamalla, vilkkuli mua kohti sekä yritti opettaa samalla. Eihän siitä oikeesti mennä tulla mitään. Viereinen oppilas kysyi, onko täällä pakko pitää. Opettaja käski nostaa käden ylös, jos on kysyttävää. Tää poika piti alalla taukoamatta liikettä nypyttävää. Ja opettaja kysyi, niin että kuka? Johon mun vieressä oleva oppilas vinoili, eikö se tiedä mukaan? Johon opettaja vastasi, olepas nyt hiljaa. Samaan aikaan vilkas luokan ainoa tyttöä Siljaa. Ja tietysti mun silmät hänen myös kohdistui, jolloin opettaja varmasti tuumasi. Onnistui. Olisinpa uskaltanut sanoa sille tytölle tummun tila. Opettaja sai loput ajasta rauhassa jatkaa tuntia. Kunnes päivän päätteeksi luokan kello soi ja tämä poika ihastuneena Siljaa repullaan selkään löi.